Terve! Täältä on lokannut korpielämää ja en tajaa oikein olla kuvassa. Mitenhän se on? Pikkusen käännetäänpä ylöspäin. Niin minä rupesin puita tuonne sisälle ottamaan, kun tunnustan, että saattaa se joskus talvikkiin tulla ja niinhän se ruoja tullo. Niin pitää ottaa vähän sinne varastoon, niin ei sitten tarvitse talvella. Onhan siinä tuossa lähellä, mutta vaan siihen, että varmasti piison vaan siihen. Ja jos tuo pakkanen tulloo kova alaku talvesta, niin anna kunnon koivu puuhta. Semmosta. Nämä on kyllä hyvää puuta, on kyllä koivu. Kyllähän se koivu aina parasta on, mutta kyllä sitä muulla kippuulla lämmittelee. Vähän pennyt tarttunut kiinni, mutta eipähän tuo haittaa. Vähän se siinä kuluu kehottuun. Muuten on kyllä tuommoinen hyvä aurinkoinen ilma. Joo. Minäpä siirrän tuonne tämä kraaktoriin, niin nyt en mönkkärillä olekaan. Välillä vähän rattoria käy. Pörskättä käy. Aika ahtaa tilaa täällä on, mutta eiköhän sitä pääse. No niin, lähdetäänpä kokeilemaan. Päästäänkö me tieltä pois? Tänne päästiin, mutta päästäänkö pois? Tuossa on noita lumipainon noita muutamia puita. Pitäis melkein ottaa poo. Mä syön kaseekin vähän töö välillä. Joo. No vaikka tulen kameroon siitä, eli tässä piilä. Semmosta se aina on. Ois täällä pihassakin on lumi painanut. Pitäis vähän metsuri käydä leikkelemässä näin. Se aina tiellä on jäänyt vähän hoitamaan. Minä vapaan tämähän kameran, niin siirrän sitten seuraavan kerran taas, että minne sitä mennään. Tässä varaa hiekko, niin on vähän eissä, mutta silloin tunnusti, että se ei ole eissä, mutta kyllä se nyt on ollut eissä. No niin, mennäänpäs tänne päin. Vesijauho tyhjä, kun ei neliveto ole päin. Tuossa hiekka kasa. Joo, minä tuohon peritte tärräätä. Pannaan tuonne kello. Taas on kuvaa tähän aikoon pois. Niinhän sitä aina johtuu. No niin. Siinäpä se on, mutta miten se siinäpä sitä ollaan nyt. Mä menin tämä puoli tää tuosta noin. Tämä on vissi. Tää on kyllä komia päivä, kun aurinko paistaa.
Se lupasi minun mielestä vettä, vesisaetta eilen, mutta tuota, kaukana se on vesisaatteista, mutta tuuleksi taas, että kyllähän se taas metässä häijyvä lumi, tuo tuuli tekee, että Kase siinä koettaa outo, että rupeahan tyhjentämään käy. Pannesko se tuohon noin se kaameen. Minä menen tuohon tyhjentämään. Tuonne noin. Tää mennä toiselta puolelle, ei ole niin laiha, että sopii tuosta. Tuosta menee. Liikko on tullut ruokolaitettu. Tää on se syksy. Syksyn juttuhan se nyt on, kun se näin tuuleksi. Tuopana tuo. Soppikohan se tämä minun teli? Ei se sopi. Pitää nostaa tuohon. Tuonne ruveta ammentamaan puut. Sitten pitäisi käydä noutamassa sisälle siirtämässä. Ei kehto tuonne. Jos heittää tuohon, niin se sitten taas selkään käypi alla. Mutta se hyvä tämä kauha homma kyllä. Kyllä minä olen tällä on kyllä mukava, mutta rautalangat tuolla niin korvoa heilut. Vielä kuulokojien hävittää. Siinä sitä on. Hävittää se. Sinne pitää Siinä kun kaveri, aina tässäkin olisi. Ei oo. Niin se on aina näppärä. Homma tehdään. Kun ei oo, niin ei oo. Sitä on tätä kotihommaa täällä korvessa niin ihan omaksi tarpeeksi vähän vieraallekin. Mutta eipähän sitä muussa pahuudessa ole. Kun tekee näitä töitä. Muuta virruutta. Jää nyt tuohitu. Tosiaan eilen kävin siinä jalakahoisessa hoitajalla, niin kuin eilen puhuin alustavasti, niin se kynsi sen näppylän tuolta pahkuran pois, jalakapohjasta. Oikein syvälle se sieltä. Jospa se nyt vähän aikaa menisi. Kyllähän se siitä uusi juttu. Se taho ja lähtee pois. Siinä on kun pari kertaa tuo pihan päivässä, niin melkein sopiva määrä. Ei liikkoo passoa. Ei mene kippeeksi. Nyt ollutkin pari päivää semmoista olla. Eli mitä mulla on mennyt? Mulla on mennyt tässä tainnut mennä kolmekin päivä, että ei ole tullut raskaampaa työtä tehty. Se vaatii sitä raskasta työtä. Muuten mennään. En tiedä mitä tuo lonkka meinuva, mutta on tuo nyt antanut yön nukkua. Se tärkeä yön nukkua. Se ei suo, niin se sitten on kyllä huono homma. Jospa sille keksis jonkun tempun vielä muunkin. Mutta ei se varmaan siitä ikinä pääse seleville vesille.
Joo. Näin se on. Nyt pitää lähteä tuonne kellariin. Niin siirtelemään. Niin jaa, no pitää mä kiertää tuolta kautta se taas onnistu tästä. Joo, Kase se on uskollinen palvelija ollut. Kyllä se on hyvä homma tuo rattorihomma ja tuolla siirrellä. Ei sitä muuten jaksisi. Jos kottikärryllä joutuisi työntelemään kaikki, olisi se liian iso homma. Joo, pitää mennä tuossa saunan kellariin ja ruveta siellä vastaamaan niitä puuhia. Kun siellä ei ole toista, niin sitä pitää itse. Sinnepä sitä pitää työntyä. Kupiin. Minä se kameran pani. Pitäisikö se panna tuohon? Musta on tuo asia. Oikeastaan aika hyvä. Näkyis tuonne ja no. Siitäpä minä rupean kiskomaan. No ensimmäiset vuotta tuolla vaikeista. Tämä oli vähän tämmöisiä sidoksissa olevia puheita. Tämä vanha koulukiinteistö, niin täällä on tämä ollut kellarina tämä. Minä olen pitänyt puuvarastona tätä. Nyt se pitää ruveta sieltä solumaan sieltä pois. Ja siitä rupeaa lähtemään, kun aikansa houkuttelee. Sidoksissa tuossa, että miten sinä käy. Se on. Aina se on tämä maaseudun elä. Yksinä kun touhuu vaan kaikki. Siinä on aina vähän monimutkaisempaa. Semmoistahan se on. Mikäpä tässä on ai. Ja sinä muut. Ei sitä hosuvalla saa kuin paljaspäisiä lahtia. Niinhän ne ennen saa. En tiedä, pitääkö se kyllä paikkoissa. Ei nykyisin. Kaikki muuttuu. Elämä muuttuu. Sidoksissa. Ei ole eroteltu vaan niitä.
No, sitten kun uunin erottelijan. Oho, on se ihan kuumasti tässä sopi touhuta. Touhuta tässä. Pitäisikö tuo näyttää tuosta? Tuo, noinpa. Tuonnehan minä koitan niitä sua. Tässä olikin aika paljon niitä entisiä puita. Sinnehän sitä pitää suuhun. Nyt minun on pilviin mennä. Mutta kyllä se luppaa, niin auringon paistetta koko päivälle. Sinne laitetaan. Vähän semmoista huonoa puuta tuossa alla. Pallaa vaan se. Huono kippu. Joo. Pannaan nyt tänne päin se kamera taas tuonne näyttämään. Oh. Siellä on vielä. Oh. Nyt mennään löksään. Näin sinä saattaa joskus käy löksähtää, niin. On se tosta tietysti, jos tuota heittää sitä tänne, mutta on se tymppeä tuo manahlaa selällä tuolta könyltä tuota lattia. Se on tämä hyvä homma tosi. Se. Pannaan puutasi. Ei palaa vielä paahle. No. Lukku on pois sieltä. Hanttiinpana. Minua hanttiin laittaa. On se ollut hyvää ilmaa kyllä. Kyllä se. Nyt on kyllä semmoinen merkittä. Saattaa se muu. Talvisemmaksi. Eli syksyllä tästä nyt ensinnä pitäisi tulla, mutta mistäpä sitä tietää, että se talvi tulloo ihan kerta keikkaa. Joskushan se tulloo. Ja se tulloo nopeasti. Aika hyvin siitä ylehty ottamaan. Ja tuosta on. Joo, nyt tuli tämmönen työvideo välillä, että pitää niitä aina tulla näitä työvideoitakin, kun täällä maalla on ja tuota korpi elämme, niin jos täällä ei tiedä töitä, niin ei täällä pärjeekään. Silloin saa lähteä käpöttelemään. Se on sitä. Mutta mahdottoman paljon kiitoksia, kun olette kahtoneet meidän videoita ja niin hyvästi ja ihania viestiä laittaneet Leenalle paljon kauniita sanoja ja ihania toivotuksia ja minullekin.